hop. Kyllä mä äkin. Ei, kyllä mä kerin. Vasen eri. Jatkuu nyppy oikealle. 4. Ja nupulta oikee eri. 3. Ja vasen helppo. 3. Oikee K alas. 3. Ja vasen K yli. 5. Nyppy 5 ja vasen eri. 7. Oikee K kiertää. 5. Nupulta oikee taas miinus. 4. Nuppi 1 ja vasen K. 4. Ja oikee K yli lopussa. 4. Ja vasen helppo jatkuu nuppi 5. Oikee helppo yli. 4 ja nupulta oikee taas miinus. 5 ja vasen helppo. 4. Nuppi 7 ja vasen K. 5. Ja nupulta oikee vasen taas 120. Ja oikee K ylös 5. Nyppy 3 ja vasen K yli keventää. 4 ja vasen helppo. 3. Oikee K yli lopussa. Oikee K yli lopussa 5. Ja vasen täys. 7. Oikee K kirjaa lopussa. 7. Nyppy ja heti vasen K. 5. Ja vasen K. 3 ja oikee K 2. Ja vasen eri pitkä yli. 3. Ja oikee helppo yli. 4. Oikee taas miinus yli. 4. Ja oikee eri jatkuu oikee eri ristous. 3. Ja vasen K yli, ylös ja yli, huomio 3, heti oikee hidas. Heti oikee hidas. 4. Ja huomio vasen K. 4. Oikee helppo, 4. Ja vasen K, 3. Oikee eri kiertää ja kirraa, 3. Vasen K pitkä, 5. Ja vasen K, 4. Ja vasen eri. Vasen eri jatkuu oikee K ylös ja yli. 2. Ja huomio vasen ja nyppy heti oikee eri. Huomio vasen jatkuu nyppy oikee eri. 3. Ja vasen K pitkä kiertää, 3. Nyppy oikeelle 3 ja vasen K yli. 4. Ja oikee eri. Ja puu vasen K 2. Ja oikee eri kiertää ja puu vasen täys.
4. Ja oikea K yli, 4, ja vasen eri, 3. Oikee K pitkä, 2, ja vasen K pitkä aukee, 3. Nyppy 2, ja nyppy 2 oikee, nyppy oikeelle 3, oikee K 3, ja vasen helppo. Ja nyt heti vasen eri, jatkuu oikee täys. 4. Oikee K yli, 4. Ja vasen K kiertää. Nyt 4 ja oikee eri. 2. Ja vasen K. 4. Oikee K jatkuu nyt heti vasen K alas. 4. Ja vasen helppo alas. 5. Oikea laita 2, vasen K. 5. Oikea täys miinus. 7. Ja vasen eri ylös. Jatkuu oikea K ylös. Ja nyt 2, oikea täys miinus. 3. Ja nyt vasen helppo. 5. Oikee K yli, 4 ja huomio vasen nyppy heti vasen eri. Kolme. Oikee eri. 5, vasen laita nyppy, vasen laita 3. Nyppy 2 ja oikee K yli. 3 ja vasen eri kiertää ja kirraa. 3. Vasen laita 2 ja oikee eri. 3 ja oikee helppo yli. 5. Ja nyt oikee laita 5 ja oikee K. Jatkuu nyt oikeelle 4. Ja vasen K. Heti oikee K. 4. Nyppy 2 ja vasen K kirraa 3 ja huomio oikee 3 vasen heti oikee nopee asfaltille. Oikee nopee asfaltille. 3 ja vasen K pirun pitkä. 5 ja oikee täys miinus yli maali. 7. Joo. Vittu kun oli loikkuosallus vaikea. Olipas vähän tarkkaa tuo pitkä matkaa tosta lopussa. Oli.